Herra käyttää lääkäriä -ohjelmasarja perustuu Raamatun kohtaan, missä Herramme toteaa, eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Sanassahan puhutaan lääkäreistä, kärsimyksestä, sairauksista. Paavalin matkakumppani oli lääkäri Luukas, josta Paavali käyttää mainintaa rakas lääkäri Luukas. Toisaalta Raamattu suhtautuu aika realistisesti myös lääkärin toimen harjoittamiseen, sillä kerrotaan eräästä sairaasta naisesta, josta Raamatussa erityisesti mainitaan, että hän oli paljon kärsinyt monen lääkärin käsissä. Lääkärin kuuluu siis olla nöyrä ja varoa ennen kaikkea vahingoittamasta potilastaan. Lääkärin perinteiset ohjeet, jotka on vieläkin voimassa lääkärin eettisissä säännöissä, ovat peräisin Hippokrateen valasta. Siinähän todetaan, että ennen kaikkea minun on varottava vahingoittamasta potilaita, en saa antaa kenellekään tappavaa myrkkyä enkä sikiötä lähdettäviä aineita. Itse olen ollut mukana lääkärin etiikkakirjan ensimmäisen painoksen toimituskunnassa ja silloin saimme siellä säilytettyä tämän arvokkaan Hippokrateen valan. Hippokrateen vala on ollut peruspilari lääkärin toiminnassa jo yli 2000 ajan. Se on oikeastaan aika hauskaa luettavaa tuo Hippokrateen vala. Siellä sanotaan myös sellaista, että lääkärin tulee olla hyvässä ravitsemustilassa. Eli se viittaa siihen, että tuohon aikaan oli paljon vaarallisia tarttuvia tauteja, jotka kuihduttivat ihmisiä ja lääkäri vaikutti luotettavalta, jos hän oli vähän sellainen pulskan puoleinen. Siellä sanotaan myös, että lääkärin tulee olla siististi pukeutunut ja käyttäytyä hyvin. Nämä ovat edelleenkin toimivia asioita. Itse olen toiminut käytännön lääkärinä lähes 40 vuotta. Olen ollut eri sairaaloissa apulaislääkärinä, kirurgisella osastolla, sisätautiosastolla, myös psykiatrisissa sairaaloissa. Pääasiassa olen toiminut käytännön yleislääkärinä terveyskeskuksissa, mutta myös 16 vuotta kuntoutuslääkärinä ja koululääkärinä sivutoimisesti. Olen ollut kotisairaanhoidon lääkärinä, tehnyt tuhansia kotikäyntejä, joten olen saanut aika paljon kokemusta tältä alalta. Toisaalta on tärkeää pysyä nöyränä, koska koskaan ei voi tietää kaikkea, eikä pidä ylpistyä, eikä olla ylimielinen niin, että kuvittelisi tietävänsä kaikenlaista. Lääkintätaito on muuttunut tavattoman paljon tässä viimeisen 40 vuoden aikana. Muistan, kun olin sairaalassa nuorena apulaislääkärinä, harjoittelijana tavallaan, päivystin kuitenkin koko sairaalaa. Silloin oli sellainen ymmärrys hoidossa ja lääketieteessä, että jos sairaalassa kun oli synnytysosastoja, jos jotain naista uhkasi tämmöinen keskenmeno, niin ajateltiin, että juottamalla runsaasti konjakkia tämä keskenmeno voitaisiin estää. Ja niille naisille, jotka ei voinut juoda konjakkia, annettiin viskiä. Ja tämähän oli aivan kauheaa. Se perustui semmoiseen väärinkäsitykseen. Ja nyt jos tätä hoitoa antaisi, niin menettäisi heti lääkärin oikeutensa. Lääkärin ammatti vaatii siis nöyryyttä, ymmärrystä, tajua siitä, että emme ole elämän ja kuoleman herroja, vaan teemme kunakin hetkenä sitä, mikä on potilaan parhaaksi. Välillä tulee eri uutiskanavista semmoisia sensaatiouutisia, että nyt on taas tehty 10 000 turhaa polvileikkausta tai tuhansia turhia olkaleikkauksia. Äskettäin tuli semmoinen uutinen, että kolmanneksi yleisin kuolinsyy maailmassa olisi lääkintähoidossa tehdyt virheet. Nämähän ovat semmoisia populistisia väittämiä ja täytyy aina hyvin tarkkaan katsoa, että mihin ne perustuvat. Esimerkiksi se, että kolmasosa kuolinsyystä johtuisi lääkintähoidossa tehdyistä virheistä, niin sehän tarkoittaa lähinnä sitä, että joskus syöpähoidoissa, kun annetaan solusalpaajia eli solumyrkkyjä, niin siitä sitten katsotaan jonkun kuoleman aiheutuneen. Eli siinäkin tarkoitus oli ollut hyvä, mutta sivuvaikutuksena arvellaan sitten tulleen kuolemantapauksia. Tietysti on aivan totta, että on ollut lääkkeitä, jotka on
äkkiä vedetty pois myynnistä, kun on havaittu, että siellä on vakavia sivuvaikutuksia. Kuitenkin voidaan sanoa, että lääketiedettä ja lääkärin työtä ei ole syytä moittia, eikä lääkäreiden tarvitse harrastaa mitään itseruoskintaa, koska tänäkin aikana, kun olen toiminut lääkärinä esimerkiksi syöpähoidossa, sanotaan vaikka lasten leukemian hoidossa, ne on saavutettu erittäin merkittäviä edistysaskeleita. On tehty sydämen siirtoja, maksan siirtoja, rokottamalla on saatu monia tauteja kitketyiksi pois. Rokotuksia on siis aivan turha pelätä, ja ilman rokotuksia tämä lääkärin työkin olisi aika vaarallista. Muistan, kuinka eräs vanhempi kollegani kertoi minulle siitä ajasta, kun hän oli toiminut lääkärinä silloin, eikä siitä niin kauaa ole, kun Suomessakin oli ollut kurkkumätää. Hyvin inhottava tarttuva tauti. Hän kertoi, että eräs hänen kollegansa oli pelännyt kurkkumätää niin paljon, että oli käskenyt potilaan pysähtyä siellä jo vastaanottohuoneen kynnyksellä ja avaamaan suunsa siellä ja sanomalla A, että hän katsoo kurkkuun, kun hän ette tule liian lähelle. Mutta tämäkin inhottava tauti on saatu kitketyksi pois rokotuksilla, ja rokotukset ovat olleet erittäin suureksi siunaukseksi myös esimerkiksi polion kohdalla. Poliohan on inhottava sairaus, vakava epidemia oli meillä 50-luvulla, siihen sairastui paljon ja vammautui paljon ihmisiä, mutta nyt se on lähes onnistuttu kitkemään maailmasta kokonaan pois. Sitä on vielä hiukan Afrikassa ja Intiassa ja sellaisilla alueilla, missä vastustetaan rokotuksia. Ikävä kyllä, että joitakin Yhdistyneiden kansakuntien rokotusryhmiä on jopa tuhottu eräissä maissa, jossa he ovat yrittäneet rokottaa ja kitkeä poliota pois. Polion kokonaan pois kitkeminen olisi valtava edistysaskel. Maailmassahan on onnistuttu semmoisen taudin pois kitkemisessä kuin isorokko, ja se oli tavattoman hieno ja tärkeä asia. Eli lääkärin pitää olla nöyrä, kuunnella potilasta herkällä korvalla. Itse olen kouluttanut nuoria lääkäreitä vuodesta 1981. Olen opettanut nuoria lääkäreitä kohtaamaan potilaita, tutkimaan heitä ja tekemään diagnooseja. Se on ollut erittäin miellyttävää työtä, koska siinä on tavannut hyvin hienoja tulevia lääkäreitä, aivan tähtipelaajia. Ja nykyään moititaan lääkäreitä paljon siitä, että he eivät kuuntele potilasta, he eivät kättele potilasta, he eivät katsele potilasta silmiin. Ja se on tietysti aivan totta, ja siinä on koko ajan jatkuva parannuksen paikka. Eräiden tutkimusten mukaan lääkärit tuppaavat keskeyttämään potilaan kertomuksen jo 10 sekunnin kuluttua, ja silloin potilas hämääntyy ja hän ei saa sanottua sitä, mitä hänen piti lääkärille kertoa. Ja mä olen omassa opetustyössäni koittanut kitkeä tätä pois, koska on hyvin tärkeää, että kun potilas tulee siihen, hän on miettinyt, mitä hän haluaa sanoa, hänellä on kokonaisuus mielessä, joskus jopa lapulla, ja silloin ei auta häntä keskeyttää, koska se potilas antaa avaimet siihen diagnoosiin, jos hänen annetaan puhua. Jos lääkäri heti keskeyttää, niin potilas todella menee sekaisin niissä nuoteissaan ja voidaan kadottaa se diagnoosi. Samoin se, että hymyillään potilaalle, katsotaan silmiin, on äärimmäisen tärkeä, tällainen kasvoterapia. Myös se, että epidemia-aikoja lukuun ottamatta on hyvä kätellä potilaita ja puristaa lämpimästi kättä, ei tosin liian kovaa, koska sekin voi herättää aggressioita. Tietokone, televisioruutu on muodostunut myös hankalaksi, koska usein lääkäri katsoo sitä tulosruutua hanakammin kuin potilasta, tai joskus jopa kääntää selkänsä potilaalle, kun se tulosruutu on siellä toisella puolella, niin nämä ovat erittäin valitettavia ja hankalia asioita. Eli tässä on parannuksen paikka, ja paljon, paljon syytä olisi tässä antaa opetusta, koska potilaat kyllä aistivat ja huomaavat, että onko se lääkäri nyt kuulolla ja onko hän ikään kuin kartalla ja kuunteleeko hän, mitä minulla on sanottavana. Näitä seikkoja on hyvä painottaa riittävästi.
On myös hyvä lääkärin ele, jos hän tutkii potilasta muutenkin, kun katsoo niitä röntgenkuvia tai laboratoriotulosteita. Et on hyvin tärkeää, niin kuin eräs kollega sanoi, että upottaa kylmät sormensa sinne potilaan lämpimään vatsaan, niin kuin hän sanoi, että kylmänä päivänä on niin mukava sanoa, että potilas menee tutkimuspöydälle ja lämmitellä niitä sormiaan siinä potilaan vatsassa. Eli tunnustellaan, mitä siellä vatsassa on. Muistan erään suomalaisen jäyhän miehen. Suomalaiset miehethän aika harvoin tulevat vastaanotolle, ja jos semmoinen kerran tulee vastaanotolle, niin pitää sitäkin herkemmällä korvalla kuunnella, mitä suomalaisella miehellä on sanottavana. Ja kerran keskustelin erään 50-vuotiaan miehen kanssa hänen vaivoistaan, ja hän oli jo menossa käytävään, ja toinen jalka oli jo käytävän puolella, kun hän yhtäkkiä kääntyi, ja vähän anteeksi pyydellen sanoi mulle, että olisi tuossa vielä tuo vatsakin vähän kipeä, ja silloin mä heti sanoin, että takaisin tänne ja tuohon käykää ylös tutkimuspöydälle, koska semmoinen pieni signaali potilaalta ja vielä suomalaiselta mieheltä, joka on aika harva puheinen, pitää ottaa todella vakavasti. Ja tämä mies asettui sitten tutkimuspöydälle makaamaan, ja mä työnsin sormeni sinne vatsaonteloon, vatsan seutuun, ja rupesin sitä tunnustelemaan, niin yhtäkkiä mä huomasin, että tämä mies hän on nielassut jalkapallon, ja se jalkapallo vielä kaiken lisäksi sykkii, että mitähän siellä on. Ja heti pahat aavistukset täyttivät mielen, ja tilasin heti ambulanssin, ja potilas vietiin suoraan sairaalaan leikkauspöydälle. Hänellä oli nimittäin pullistunut vatsa-aortan aneurysma, joka leikattiin saman tien, ja pelastettiin potilaan henki, koska se oli juuri puhkeamassa. Eli tämä kertoo siitä, kuinka herkällä korvalla on kuunneltava potilaita. Suomessa on myös toiminut tämmöinen omalääkärijärjestelmä, joka oli varsin hyvä. Valitettavasti se romutettiin. Minullakin oli 2300 omalääkäripotilasta, ja mä tunsin ne niin hyvin, että mä suurin piirtein tiesin, että mitä heillä on ja mitä odottaa ja millä tavalla näitä ihmisiä oli hyvä hoitaa. Lääkärin työhän perustuu myös luottamukseen, että ihminen kun tulee vastaanotolle, hän antaa lääkärille sen luottamuksen, ja sitä täytyy varjella hyvin huolellisesti. Niinpä tämmöiset uudet suuntaukset, mitä on nyt ehkä tulossa, nehän on jo Benelux-maissa, Hollannissa, Belgiassa, Luxemburgissa, tällä hetkellä Ranskassa pohditaan tämmöistä lääkärin antamaa kuolinapua. Ne on hyvin vaarallisia lääkärin identiteetille, koska parantaja tietysti tietää, että miten ihmiseltä saadaan henki pois, mutta sitä luottamusta, että lääkärit luopuisivat siitä, että kaikissa olosuhteissa viimeiseen asti suojelevat potilaidensa terveyttä, siitä ei voida tinkiä. Lääketiede menee siis eteenpäin. Uutta tutkimustulosta tulee jatkuvasti, hoitokäytännöt muuttuvat. Lääkärin tulee pysyä niin sanotusti kartalla, eli kaiken viimeisimmän tiedon pitää olla hallinnassa, jotta voidaan saavuttaa paras mahdollinen hoitotulos. Nykyinen lääkkeiden viidakko on tavattoman suuri ja monimutkainen. Toisaalta se aina paranee koko ajan, koska lääkkeet muuttuvat täsmälääkkeiksi. Meillä on tällä hetkellä erinomaisia insuliineja, erinomaisia uusia reumalääkkeitä, mutta ongelma tuntuu olevan siinä, että koko ajan nämä lääkehoidot menevät kalliimmaksi ja kalliimmaksi. Ja monisairas potilas joutuu käyttämään jopa 10-12 lääkettä yhtä aikaa, ja siinä vaaditaan hyvin suurta perehtyneisyyttä ihmisen anatomiaan ja fysiologiaan ja siihen, että miten ihmiset myös yksilöllisesti reagoivat eri lääkkeisiin. On odotettavissa, että tällä alueella tulee suuri vallankumous lähivuosina, koska nyt on mahdollista tutkia potilaan koko perimä
noin 1 000 euron hintaan, ja sieltä ehkä saadaan selville potilaan yksilöllinen tapa reagoida eri lääkkeisiin, eli sen mukaan, että minkälainen aineenvaihdunta hänellä on, niin paljolti lääkkeet sitten annostellaan. Tämä on tulevaisuutta. Tietysti se on nyt jo huomioitu siinä, että lapsilla on tietysti omat annokset, nuorilla omat annokset, kasvavilla omat annokset, mutta vanhuksilla tietysti on myös omat annokset, ja se joskus unohtuu, että varttuneelle henkilölle, jonka munuaistoiminta on heikentynyt ja muutenkin elintoiminnat heikentyneet, niin pitää melkein siirtyä sitten käyttämään lasten annoksia. On myös rehellisesti myönnettävä se, että lääkkeiden sivuvaikutukset ovat huomattava kuolin syy tai lääkitysvirheet. Tässä haluaisin erityisesti nostaa esiin eräiden voimakkaiden särkylääkkeiden käytön. Nythän saa apteekista eräitä lääkkeitä ilman reseptiä, jotka ennen oli reseptillä, muun muassa ibuprofeenia. Ja se on ihan hyvä särkylääke, jos sitä käytetään oikein ja vaan särkyy, mutta jatkuvassa käytössä se saattaa muun muassa nostaa huomattavasti verenpainetta ja sitä kautta olla haitallinen. Joskus se saattaa myös aiheuttaa suolistoverenvuodon, joka ei välttämättä tule helposti ilmi. Niinpä tämmöinen särkylääkkeiden ylikäyttö tai jatkuva käyttö voi aiheuttaa sekä ongelmia munuaisten kanssa, verenpaineen kanssa, että suolistoverenvuotoja. Nämä vahvat särkylääkkeet, niiden varomaton käyttö saattaa aiheuttaa useita satoja kuolemantapauksia Suomessa vuosittain. Eli paljon malttia tarvitaan. Meidän on myös hyvä muistaa, että lääke ei ole aina se oikea ratkaisu. Tässä ohjelmasarjassa, missä 10 kokenutta erikoislääkäriä haastatellaan seuraavissa jaksoissa, otetaan esiin sellaisia seikkoja, että monet taudit voidaan osittain hoitaa, ennaltaehkäistä, yllättävänkin pitkälle käyttämällä esimerkiksi liikuntaa, ruokavaliota, hoitavina ja ennaltaehkäisevinä lääkkeinä. Ja tähän tulisi pyrkiä tässä maailmassa, missä siitä huolimatta, että Suomessakaan ei ole koskaan ollut niin paljon lääkäreitä kuin nyt, yli 20 000 pitkälti. Tuntuu siltä, että lääkäriresurssit ja lääkintähenkilöstöresurssit, joihin toki kuuluvat terveydenhoitajat, sairaanhoitajat ja muut hoitoapulaiset ja koko tiimi, niin resurssit eivät tunnu riittävän, vaikka koko ajan niitä lisätään ja käytettyä rahamäärää myös lisätään. Tällä hetkellä yli 10% jo bruttokansantuotteesta menee tähän terveydenhuoltoon ja silti valitetaan jonoja, huonoa vanhustenhuoltoa, riittämätöntä tutkimusta ja huolenpitoa. Tämä on erittäin haasteellinen asia, josta puhutaan pian lisää. Mutta monissa maissa tilanne on Suomeakin vielä huonompi. Esimerkiksi mainittakoon USA, jossa nyt tuli tämä Obamacare, eli presidentti Obaman tämä uusi järjestelmä, joka hiukan matkii tätä pohjoismaista järjestelmää. Se ei ole vielä toiminut, joten emme tiedä, mitä siitä seuraa, mutta esimerkiksi USA:ssa, missä terveydenhuolto on paljon perustunut vakuutuksiin ja yksityiseen terveydenhuoltoon, niin kustannukset ovat jo yli 15%, eli ne on 50% kalliimmat kuin meillä, ja silti osa väestöstä jää kokonaan hoitamatta. Tässä kuumeisesti haetaan semmoista optimaalista, parasta mahdollista panos-tuotos-ratkaisua. Tietysti terveydenhuollossakin on syytä puhua rahoista, koska ne menevät kaikki yhteisistä rahoista. Mutta on aika pelottavaa, että tilanne ikään kuin huononee koko ajan. Vaikka lääkäreitä, henkilökuntaa tulee lisää, enemmän satsataan, niin sairastavuus lisääntyy. Mistä se voisi johtua? Siihen palataan myöhemmin, mutta on aika pelottavaa ajatella, että joka kolmas suomalainen tulee saamaan esimerkiksi syöpätaudin.
Ja vuoteen 2030 mennessä, joka on tuossa melkein nurkan takana pian, niin on arvioitu, että syöpäsairaudet lisääntyvät peräti 70%. Mistä tämä kaikki johtuu ja pystyykö meillä terveydenhuoltojärjestelmä vastaamaan tähän haasteeseen ja mitä voitaisiin tämän asian estämiseksi tehdä? Se on hyvä kysymys, jota pohdimme seuraavassa jaksossa. Itse olen toiminut myös 16 vuotta koululääkärinä. Olen toiminut esimerkiksi urheilulukion lääkärinä, jossa toimiminen oli oikeastaan aika mukavaa, koska kaikki oli kovia urheilijoita ja hyvin motivoituneita. Ja siitä koulusta voi sen verran sanoa, että siellä ei kukaan oppilaista esimerkiksi polttanut tupakkaa, koska kaikki oli käsittänyt tupakoinnin vaarat. Oli kyllä yksi nyrkkeilijä nuorukainen, joka käytti mälliä ja mä sain hänelle sanotuksi, että kuule, että kun sä lyöt tota nyrkkeilypalloa, niin iskuihin tulee paljon enemmän voimaa, kun sä jätät sen mällin pois, koska se mälli sisältää nikotiinia ja se nikotiini heikentää sun lihasten valtioman verenkiertoa, että jos sä jätät sen mällin pois, niin iskuihin tulee paljon voimaa ja niin mä sain hänet lopettamaan sen mällin käytön ihan tieteellisin perustein ja se oli hauskaa. Sitten ei koko koulussa ollut yhtään tupakkatuotteiden käyttäjää. Mutta on huolestuttavaa, että monissa kouluissa on ongelmana huumeet, alkoholin, päihteiden käyttö. Ja tähänkin asiaan suhtaudutaan joskus hiukan leväperäisesti. Ja on tapauksia, minäkin tiedän, joissa jopa eräät opettajat on erässä koulussa suositellut. Tämä ei ollut semmoisessa koulussa, missä mä työskentelin, mutta korviini on tullut erään koululaisen suusta, että heidän koulussaan opettaja suositteli, että älkää juoko sitä olutta, mutta polttakaa mieluummin tuota kannabista, että se olisi mukaan terveellisempää. Niin nämä ovat aivan kauhistuttavia uutisia. Sellainen suhtautuminen tuohon kannabistuotteeseen jopa opettajan suusta niin on järkyttävää ja tietysti siihen pitää pikimmiten puuttua, koska kyllähän sen jokainen tietää, että se on portti muihin huumeisiin ja se on vielä vaarallisempaa kuin tupakointi keuhkojen ja syöpäriskin kannalta. Eli meidän täytyy jatkuvasti antaa oikeata tietoa myös koululaisille, jotka ovat tärkeä ryhmä, mihin kouluterveydenhuollossa voidaan vaikuttaa. Itse olen todella toiminut 16 vuotta sivutoimisesti koululääkärinä ja täytyy sanoa, että se oli eräs niitä palkitsevimpia töitä, mitä kuvitella saattaa. Hyvän terveydenhoitajan parina koulutyöskentelyhän on tiimityötä kuraattorin, psykiatrin, psykologin kanssa ja siellä voidaan opastaa nuoria niin, että koko heidän elinaikainen terveydentilansa on sitten paremmalla mallilla, jos he ovat kuulolla. Kuntoutuslääkärinä toimiessani myös havaitsin, kuinka tavattoman paljon voidaan nykyään ihmisiä auttaa erilaisilla apuvälineillä. Joskus tulee mieleen, että tiedetäänkö näistä kaikista mahdollisista apuvälineistä tarpeeksi, jotta kaikki hyöty, mitä niistä saadaan irti, voitaisiin laittaa potilaiden hyödyksi. Eli lääketiede on valtavasti mennyt eteenpäin, uusia hoitoja tulee. Lääkäri- ja terveydenhoitaja- ja sairaanhoitajakoulutus on maassamme hyvällä tasolla. Toivottavasti näin on jatkossakin. Suomalaiset terveydenhuoltotyöntekijät ovat erittäin haluttua henkilökuntaa ja heitä mielellään palkataan muihin maihin, esimerkiksi Norjaan, Iso-Britanniaan, Sveitsiin. Ja valitettavasti tilanne on se, että
meidän lääkäreistämme 1 500 toimii jo Suomessa koulutettu veronmaksajien rahoilla, mutta heitä toimii jo 1 500 muualla maailmassa. Hoitajia muistaakseni 4 000–5 000. Eli olisi myös erittäin tärkeää, että yhteiskunta tukisi näissä ammateissa työskenteleviä sillä tavalla, että me emme menettäisi tätä arvokasta itse kouluttamaamme haluttua työvoimaa muualle maailmaan. Eli Suomen järjestelmä on hyvä verrattuna moniin muihin maihin. Itse olen kunnallislääkärit ry:n johtokunnassa toimiessani tutustunut melkein kaikkiin eurooppalaisiin perusterveydenhuollon järjestelmiin. Kävimme katsomassa niitä kaikissa Euroopan maissa ja täytyy myöntää, että kyllä meidän terveyskeskusverkostomme, siihen liitetty laboratorio- ja kuvantamistoimintamme, jonka laatua valvotaan huolellisesti, on aivan huippua Euroopassa, USA:sta nyt puhumattakaan, missä kaikki perustuu ennen kaikkea bisnekseen. Mutta meidän tehtävämme on varjella tätä järjestelmää, kehittää sitä sillä tavalla, että myös vähävaraisilla henkilöillä on mahdollisuus käyttää näitä palveluita, jotka ovat maksuttomia ja myös laboratorion ja kuvantamisen osalta maksuttomia. Eli kehittäkäämme meillä olevaa erinomaista järjestelmää, joka sisältää myös neuvolapalvelut ja monissa kunnissa erinomaiset kotisairaalapalvelut. Saamme näin varmasti paremman tuloksen. Suomessaan neuvolassa käyntikin on erittäin kattavaa ja rokotukset kattavia, muutamia harvinaisia poikkeustapauksia lukuun ottamatta, missä lapsia on jätetty rokottamatta aika inhottavinkin ja potentiaalisesti vaarallisin seurauksin. Mutta seuraavassa jaksossa näemme, mitä sinä ja minä, mitä me voisimme tehdä, että selviämme tästä odotettavissa olevasta valtaisasta sairauksien tulvasta, joka toteutuu lähivuosina. Meidät on kaikki luotu Jumalan kuviksi. On tärkeää huolehtia terveydestään ja siten ennaltaehkäistä sairauksia. Auta tukemalla tätä ohjelmaa. Voit soittaa numeroon 0600 10077. Puhelu maksaa noin 10 euroa ja olet mukana tukemassa tätä toimintaa kaikkien meidän yhteiseksi parhaaksi.